Hello. Nyt alkaa rälläkkä vertailu. Ja vähän myös laikka vertailu, mutta ei nyt perehdyttää enemmän näihin rälläköihin. Kulma hieman koneisiin. Epäreilua on vertailussa, nyt huomasin sen, kun piti selvittää tämän Wurtin pikkurälläkän tehot. Tuossa on tuo tyyppi, vielä näkyy hyvin muuta tyyppikilipeä. Tässä ei olekaan, mutta googletti, niin tämä on 1700 wattia. En perkele edes tiennyt, että niin isoja pikkurälläköitä on olemassa. Meillä on ennen vanhaan 1600 wattin Bossin iso rälläkkä, jossa oli kylläkin voimaa ihan yhtä paljon minusta kuin näissä. Ja myöhemmin tuli 2000, mitenkä se oli. Se Bossin rälläkkä kuitenkin niin yli 2000 wattia oli, niin siinä ei ollut mitään eroa siihen 1600 wattin. Mutta näihin niin akkujen kanssa, niin tämmöinen niin asia selvisi tässä, kun nyt puhutaan tästä 40 voltin järjestelmästä, niin tämä on ihan sama juttu kuin se, että niitä entisiä Makita-akkuja olisi 2. Kun ne jos mitataan täytenä, niin niissä on 20 volttia. Ja tämä jos mitataan vaijona, niin tässä ei ole 40 volttia. Siinä on mieluummin niin 36. Minua valistettiin tässä viikolla, kun Wurtin mies tuo laikkoja. Tuo on mennyt jo vierinpäin ja kumpiko näistä on vierinpäin ja mitenkin sitä homma on. Mutta tosiaan nyt saa kovan kilpakumppanin tämä Makitan uusi rälläkkä tästä, kun tämä on 1000. Siis tästähän luvattiin mulle, että 1400 wattista vastoo. En sano tiedä, että vastoako vai eikö vastoo, mutta tämä on 1700 wattia. Mullahan oli vielä viikko sitten hikokin pikkurälläkkä, mutta minä just panin sen roskiin. Minä sitä tarvitsen ikimoilemassa mihinkään. Se on niin mökellä paska, mutta se olisi ollut kyllä hyvä kilpakumppani tälle, mutta se olisi kyllä auttamatta hävinnyt ihan varmasti. Näillä nyt ajan meidän on katkaista kulutuslattaa 10 kertaa 100, se on 500 kovuelta, niin mitä kaahan pohjiin laitetaan kaivinkoneen kaahoin, niin yhden siivun semmoista ja kauanko mennyt aikoja. Semmoisella hyväksi havaitulla tekniikalla, että kyllähän sen tuntuu ajassa, että kun on 25 vuotta harjoitellut, että missä asennossa se parhaiten syö. Näillä Cupitronin laikalla ajan tällä ja tämä on tämmöisen laikan sain Wurtilta, tai näitä sain. Niin näillä aloitan nyt testin, tässä on sama laikka. Toisinpäin. Ajan näillä. Katsotaan kumpi voittaa, mutta ajan sitten varmaan myös jommalla kummalla vielä niin tällä Cupitronin isolla ratkaisulla. Vertailun vuoksi, että tämä niin kuin tuntuu ihan siltä, että saattaa olla hyvääkin. Koska joten niin minä olen ruvennut tähän purevuuteen niin yhdistämään myös tämän materiaalin fiiliksen. No nämä on kyllä kieltämättä ihan silleen, että nämä laitat. Ei tältä puolella. Tämähän on niinku ihan yliveto tällä hetkellä. Tässä on 1,6 ja mulla nämä pikkulaikat. Joo. Ei muuta kuin pitää panna lattaraatta kiinni ruuipuristimilla pöytöjä. Kokeilla. Tämä on muuten 12 millistä. Toivottavasti akku kestää, mutta on myös jo edes yhden kerran. En kyllä vähättänyt sitä, mutta kuitenkin akut on kyllä täysiä. Siitä se lähtee. Tämä on 2013 lähtiä tänne.
Ja ei lähtenyt yhtään pykälää. Veikkoon, että tämä ei hävinä tule kummallekaan isolle yhtä. Aika hyvin. Olisi vaan tuo kahva pitänyt olla tuossa. Entäs täällä? On akku. Tämä olisi voittanut, jos ei painon liian kovasti, niin pysähty. Pitäisikö ajo uudestaan? Hävisi jo yksi pykälä. Ei taa uudelleen. Kyllä. Editoijassa nähdään se kunti. Nyt paikan vaihtuu juttuja, mutta mitä tähän tämä uusi tämmönen purkin laittaa? Tämä on 231 milliä. Nämä on nyt yhden sivun jälkeen 227, ei kun 8,5. Tämä on niinku 2,5 milliä on kulunut. Sitten ajetaan tällä yksi siivu. Mitataan sekin. En tiedä kumpi oikeesti. Onko eroa? Tämä vaikutti kyllä aika hyvältä. Ei muuta kuin siitä. Sanoisinpa, että ei mitään eroa. 2,5 milliä. Näin, mutta tätä muistan, mitä minun pitää mitata tuolta uudesta lailla. Tämä on tasan 230. Yhtä hyvin. 2,5 milliä kuluu tämäkin. Niin. Joo, aika mielenkiintoinen. Annahan tuo tuohon takaisin. En kyllä tiedä miksi. Tämä on vähän rennompi tämä laite. 2 millisiä ovat nämä. Pitäisikö vielä tähän palata? Nyt enpä uutta, se passoa ajoa ihan tällä kerralla. Tuossa vehkeessä tuo tuntui paremmalle tuolla. Mutta saattaa kyllä tuntua ehkä tuo toinen laikka siis. Mutta tuo akkukone pyörii niinku semmoisena vähän niinku ei tärisisi niin paljon. Tuo hikokinhan on nyt niinku saattaa olla, että se on semmoinen, että se on ihan luonnostaan vähän paska. Se, niin että se niinku osaan tehosta hukkuu siihen tärinään ja kaikkeen epäkeskojuttuun, mitä siinä voisi olla.
Joo, mut hyvä on tuo Wurtin laikka kyllä, mut hyviä on kyllä akkukoneet. Ei voi muuta sanoa. Vähän siinä näyttää, tämä näyttää edelleen. Tämähän näytti äsken jo sen hyytymisen. Se hyytyminen rakotti uinpaikat. Joo, pitäisikö joku piltemän laikka vielä ehti? Pannaanhan tähän akkurammarin piltemän laikka. Katsotaan miten käy. Pannaan tasapuolisuuden vuoksi tuo täydempi akku. Lämmin. Oli jännä, kun ensin tuntui, että ei uppo millään. Mut ihan niinku olisi lämmennyt tuo laikka, tai no raata nyt oli varmasti lämmintä muutenkin. Mut sit se rupesi yhtäkkiä pureen. Tai sitten tuossa pinnassa oli jotain huonoa. Kerkesin niinku ajatella tuossa, että ei katki ollenkaan. Ei jaksa aio. Loppuu puhelimesta muisti ennen kuin video tehty, mutta sitten uppos lopussa ihan hyvin kuitenkin. Ei huono, sanois Jorma. Vielä yksi ekstra testi. Milwaukee. Tämä on jo kulunut laikka, kun ei mulla ole. Näitä oli vain kaksi alunperinkin, mutta otin kun 1,9 on. Ikinä en ole alle 2 millistä niin isoreläkän laikkoa löytänytkään. Tämä on ollut niin kuin poikkeuksellisen paska. Tämä on niin kuin ihan hirvitys ollut. Voisi verrata tuohon purentakyrkkyyn tuohon Piltemaan. No äsken Piltemaan laikka näytti hyvältä tässä, mutta saan nähdä. Joku hämminki tuossa on. Tässä tämä testi. Itse voitte ajatella loput. Heippa!